Kato, Ville. Eikö tuo sun mielestä aika tutun näköinen? On kai. Hetkinen. Eikö tuo joku näyttelijä? No, mitä sitä täällä? Siis mä olen cameo-roolissa tässä elokuvassa. Niin, juttuhan on nyt se, että me ollaan jouduttu elokuvaan. Ja me tarvitaan sun apua, että me päästään tästä pois. Mä yritän päästä pois elokuvasta, älä häiritse. Tiedätkö te, miten me päästään tästä elokuvasta pois? Mitä? Mistä elokuvasta? Mikä tää juttu on oikein? Hei, mun täytyy nyt kyllä mennä. Tää on tietysti elokuvan leikattu versio, ja nää kaikki ihmiset täällä on vaan leffahahmoja. Rahat ylös, kädet tai hei. No joo, taidaanpa mennä nytten tässä. Että... Nyt tekee elokuvaa. Hei, onks mun hiukset hyviä? Miten nää meikit? Hetkinen. Kuulit säkin jotain? Mitä te siinä toteutatte? Antakaa vetää! Mihin sä katosit?